tulin tuossa juuri Sokokselta ja siellä on tämmöiset 3+1 päivää tarjouspäivät menossa, niin siksi tämmönen ihan pinkkipussi. Siellä on tommonen Mestarin herkkuniminen ruokakauppa, mistä sitten tuli haettua vähän syömistä. Tämmösiä maustamattomia lihasuikaleita, kuohukermaa ja sitten vähän ruokakermaa. Että noista ajattelin tehdä semmoista kastiketta. Sitten vähän kiivejä. Persikoita. Ja sitten on banaania. Ja appelsiinimehua. Näistä on tulossa jotain terveellistä. Sitten on myös vähän monivitamiini hivenainetabletteja. Sitten, no, en tietysti näyttää mitä mä tuolta Sokokselta ostin. Siellä on muun muassa kaitaliinoja, niin tosi halvalla hinnalla, että lähti tämmönen sininen kaitaliina. Tosta hinnasta lähti tois 70%, että mitä se nyt sitten oli. 1,5 euroa. Ja sitten tämmönen Luhdan Ivan Helsinki kaitaliina. Ja tostakin lähti sitten toi 70%. Saa vähän uutta ilmettä tähän keittiön pöytään. Semmosta. Ja aiemmin viikolla tuli ostettua sieltä Sokokselta myös tämmöset lasipurkit, joihin mä nyt laitoin heti sitten makaronia, kun ärsyttää kaikki avonaiset pussit tuolla kaapissa. Ja ajattelin sitten, että on ihan kätevä ostaa tämmöset purkit. Ja se on niinku pidettyä joko tälleen pystyasennossa tai sitten tälleen vinottain. Mun mielestä tosi nätit ja kivat.